Kuulkaa kaikki, on MC Pälkänet täällä taas. Pälkäneeltä suoraan, no hetero, full homo, vakiomopot tärähtää käyntiin. Paitsi jos on alle 10 astetta Celsiusta, silloin ollaan bussijeng ja bussijengbeng, Lukios me ollaan kunne pälkänejeng. Kumia me poltetaan mopot sammuu Megaforsia lipitetään, bussia odotetaan 40 minuuttia, se on moro no hetero full homo.